Ei tiedä, varmaan kato YouTubeen laittaa sitten. Hän on pyydikäs. Mitä? Älä! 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 Älä tee mulle mitään! Eikä. Oho, se oli... Eiku jaama, mutta se oli niinku ihan vaan perussavu. Mitä mä sanoin sitä perseilystä? You were a little out of line up there. Joo, jos sovittais, ettei ammuta kesken keskustelun ketään. Joo. Juttelemassa jonkun toisen kanssa. Muuten mä en halua sanoa mitään, koska mä en halua spoilata tätä. Koska jos sanotaan nyt, että juonessa on henkilöitä, jotka ansaitsevat kuoleman. Don't worry about what the guys are saying about Hell's Kitchen. Kiitos. Hell's Kitchen. Onko se Gordon Ramsay? Se on myös se, ja se on myöskin niinku... Valittaa, että se on paska ohjelma. Niin. Manderly said he's busy, but to wait outside. Don't worry about it. Se on New Yorkin kaupungin niin. Jaha. Mutta jos kaatuu. No nyt tänne paissa sais vaikka jonkun flipperi automaatin tänne kulmaan. Katsotaan, jos mä pystyn. Jos mä pystyn semmonen spavanaamaan. Tai Billy's pöytäkin suosta. Onks sulla hei kamoja, Flyppen? Oo. Noni, se serveri muistuu. Mä lagaan ihan vikosti. Anna se Windowsin tehdä, mitä se tekee, ja tuu tänne mukaan sitten. Noniin, siinä on vending machine, siitä saa... tupakkaa. Sekin on väärinpäin. Noniin, hyvä. Tänne perään vaan. Ei, mun röökit jäi pottialla. Noin. Mitä väliä jää? Flyppeni was crashed. Flyppeni was smashed. Joo, kyllä. No niin, nyt tuore olympiavoittaja tulee. Täällä on joko ollut poltergeisti tai Hanks asialla. Sitä otti. Ollaan tuossa kokoushuoneessa. Meidän toimiston ulkopuolella. Mä katon sähköpostit muuten. En mä muista mun sähköposteja. Sä osaat hakkeroida. I was here first. Mr. Manderly is in a meeting, JC. You'll have to wait. I was told to report for a debriefing. A debriefing? Let me see. In my report, I will tell how you refused to help the NYPD locate the stolen barrel of ambrosia. I chose to focus on the primary objective. Let us hope for your sake that Mr. Manderly sees it that way. Tämän tyypin nimi on Anna Navarro. Just fire the arrogant son of a bitch. I wasn't exaggerating. He's our best agent. We don't need him. We've got his brother, and more are on the way. He knows nothing. I think he does. You should never have sent him to Hong Kong. Let's be sensible. We have to look at the whole record. Look, I understand. He was your pet project, but it's out of my hands. Now that the shipment's been lost. I know. I will comply with the order. That's all I ask. Carry on. I'm going downstairs to interrogate the prisoners. Mr. Manderly can see you now. I need this place at that kohta. Carry on, agent. Mr. Manderly can see you now. Tuo on hieno takki. Oh, sitten vaan pomolla. Tää vito tekee taas. Onks mä missä jossa? Joo. Joo, nyt sä pääsit sinne. Hello, JC. Come in. Clerical task first. Your op bonus is split between the Castle Clinton and warehouse objectives. 500 each. You only get the 500 for the warehouse. You can forget about any kind of bonus or how you handle the hostage situation in the Battery Park subway station.
Agent Navarra is your immediate superior agent. You will follow her orders as though they came from me. Yes, sir. I won't let you down again. Do you mind if I ask? Who is that you're meeting with? Politics, bureaucracy, mismanagement. JC, I've got some bad news. The mission failed. I'd hoped to turn up some information at the warehouse, but I didn't even learn who was running the place. A punk named Jojo. He slipped out before you even got to New York. No big deal. What about the shipment? I'm just going to say it straight, JC. Your brother screwed up. We got nothing, and he's taking the heat this time. The Coalition is letting him go. What went wrong? We don't know. He hasn't reported back. The rest of the Strike Force says he lost his nerve. I can't believe that. Paul's a good agent. Whatever the case, now it's your turn. We've got one more chance to retake that shipment. Has it been located? Get any equipment you need from Carter. Then take the chopper back to the city. We know they plan to put the Ambrosia on a plane, but we don't know which airfield. Where should I start? If I were the NSF, I'd be moving it through the subways. The abandoned parts of the infrastructure. I'll check out the subways. Sillä on romanssi. Ihan ordaan. Jaha, sulla on Anna Navaren kanssa nyt jonkinlainen romanssi. Kun se ei tykkää musta. Get moving. Kyberöit vaan ittees tarpeeksi, niin kyllä tykkää. Niin, mä en ymmärrä, kun Henri vaan tykkää niin soololla kauheasti. Niin, niin. Hei, Flippen. Tossa oli, naisten vessassa oli jotain epäilyttävää. Siellä on nimittäin mies siellä naisten vessassa. Good to have you back. I have one question. They already asked. I don't know. One must admire a man who can keep a secret. Hey, extra muuten se Adam Jensenin ääninäyttelijä. Se joka on niinku Human Revolution pääehtävä. You Walton Simons, you think I could be bribed? Margaret Forsyth under NSF protection in Queens. Your son Richard attending Bronx Science. You see, I have a few relevant facts myself. Care to make a trade? You wouldn't dare. I'll give you 2 seconds to decide. Get out of it, Denton. This is none of your business. Time's up. Where is the NSF taking the Ambrosia? They asked me already. I don't know. Need I remind you that in the case of a national emergency, FEMA has a list of 6 million Americans who will be transported to detention centers? Mm-hmm. Your tabloids call it RX-84. Yeah, including the President, Congress, and the Supreme Court. In my position, I find it very easy to add names to that list. Go to hell. The United States government has had emergency power since World War II. We've never left a state of war. Speak for yourself. The federal government is just responding to a threat. A government should be about more than self-perpetuation. You will confess, by the way. I don't like to dirty my hands with that sort of thing, but you will confess. Vääntää menee tää keskustelu. Certain intellectual properties, aside from the quantities of vaccine, concern me deeply. Has the NSF made any attempt at reverse engineering? Leave me alone. If you wanted to save people, you could have unloaded the whole shipment in Manhattan, or the airlift. You said it yourself. Secrets are power. Kyllä on niinku... Okei, riveting conversation. Joo. Ne miettii vähän liikaa. We have less civilized ways of making you talk. I am a patient man. Ask me if I care. But not that patient.
ammu se nyt. Lyö sitä. Ei mulla liekinheitin, mä voin auttaa sua. Mä tulen polttaan sitä vähän. Ei taida toimia lasin läpi. Jaa, ne lopetti. Joo. Miten mä puhun sille? Sitä pitää tarkentoida tosta. Se on varmaan sanottavansa tolle henksille. Joo, mä sain itseasiassa tommosen weapon modification, accuracy. Oisko tarkkuuskiväärissä hyvä? Joo. Katsotaas. Okei. Flyppeni saa sitten kyberit. Yes. All right. Eli tosiaan ammattilaisia. Don't listen to what they're saying about the shootout in the park. Kuinka pienet latausajat tässä pelissä on. Tää on niin vanha. We lost a buddy of ours in the park in Hell's Kitchen. Guess there wasn't much you could do. Mitäs mieltä oot näistä tyypeistä? Get on the helicopter, Mr. Denton. Simons did not appreciate your interference. No, kuulostaa joltain androidelta nää tyypit. Terminaattoreita. Sitten vaan helikopteri. Kuka se Simons oli? Se oli se FEMAn johtaja, joka oli siellä kuulustelemassa vankeja. Se ei arvostanut meidän jotain väliintuloa tai jotain. Se ei arvostanut, kun me tarkkailtiin. Se ettei se pääse niin pahoinpitelemään vankeja. Jaa. Let's go. Se voisi palkata meikäläisen pahoinpitelemään sen puolesta. Niinpä. Ollaan taas Battery Parkissa ja meidän tarkoitus olisi mennä junalla. We're dropping you in Battery Park. Mm-hmm. We know the NSF were moving material through here at one point. Seems like a good place to start looking. Nää on kaljapulleja. Thanks again for the key. It wasn't a favor. I was well paid. Joo, näitä 40s aina kaikilla a real patriot. I see it like this. It all balances out. Your ATCO's just as much gun freaks as the militias. And if everybody's gonna shoot it out, fine. So long as neither side wins and takes over the whole country. Okay. The goal of your ATCO is not conquest. It's the safety of ordinary people like yourself. I know an army when I see one. Look, I'll be blunt. Got any cash? There's a secret passage behind that phone booth over there. For 500, I'll tell you where to get the code. Se oli joku semmonen, että maksa sille. 500 for where I can find the code to the phone booth. Onks tää jotain hyötyä? No joo, jos siinä on salakäytävä sen takana. Salakäytävä. Okei. Sure. 500 for where I can find the code. Ai, mun on ruttukulli, mä nyt sitä huuttaa. Curly in the shantytown in Battery Park. Joo. He's from the Mole People Settlement. You have to give him the password Underworld. Underworld. The NSF are allied with the Mole People. They both hate the feds, but that's it. The moles don't want a war. Okay. They just want to be left alone in their tunnels. Hey, you need to sympathize with. Just as bad as being a terrorist yourself, in my opinion. I doubt the NSF gave them much choice. Oliko se muuten Human Revolutionissa niin Detroit se kaupunki vai? Joo, oli. Oliko se mikä siellä oli kans. Siellä oli kans jengiä, jotka asu semmosissa niinku. Joo. Metropunneleissa. Mikähän se salasana oli? Oliko se Underworld? Onks tää niinku toi. Mikäs se on se. Mikä se TV-sarja? Se missä menee siihen puhelinkoppiin ja sit se menee niitten ovien läpi ja. Joo, eli meidän täytyy Mole People. Siis Mole People löytää ilmeisesti. Hetkinen. Mut se, tässä on vaan numeroita tää. Joo joo, mut siis meidän piti se tunnusluku etsiä Mole Peopleilta. Niin joo, on, mennään, totta joo. Mennään tota, joo niin joo. Joo, ylhäällä varmaan on porukkaa. Pultsareita sieltä ainakin näytti olevan, että. Alright. Hey, you a cop? The terrorist got away. Go away. Just. You Curly? Yeah, what do you want? I heard you have a little Curly from the subway. You want to go down to the Brooklyn Bridge Station? That's near the Mole People Settlement. You need the Mole password. Why the name Mole People?
They call us that because we live underground. Like they're some kind of superior beings or something because they got more money than we do. Underworld is the password. Why didn't you say so? The phone code's M-O-L-E. That's 6653. 6-5. When you get to the Brooklyn Bridge Station, talk to Charlie. He'll get you into the tunnels where we live. No niin, sepä oli yksinkertainen. Ai, 6-6-5-3. Mikäs tossa? Soda. Soda. Mä keräilen näitä. 6-6-5-3. Oi, oi. Miks kun pitää olla tässä kyydissä? No joo, sinne vaan. Ei. Toimii se näinkin. No joo. Sä olit vaan varovainen. Homeless drifted down here. Junkies, runaways, grifters. There's a DSS file a mile long on this place. Some of them, the so-called mole people, have permanent living quarters in an adjacent tunnel system not on my map. Okei, eli täältä pitäis päästä niitten tunneleihin, niitten mole peopleiden. Tai joku narkkari, joka itkee. Hey man, you got any zyme? Don't have any zyme. Just a little bit. A crumb. I said you're out of luck. Onks teillä zymea? En käytä huumeita. Jos löytyy, niin annetaan tälle yhdelle äijälle, me saadaan sille jotain varmaan. Joo. Me voidaan tota noin, käyttää sitä hyödyksi. Sitä ei jää. Drug dealer. $250, niin täällä saa I'll take a while of Zyme. Käytitkö sä kaikki rahat jo? En mä tiedä paljon mulla on, mutta mä kysyn tätä, että nowhere I can find the mole people. Nowhere I can find the mole people. Good neighbors, keep each other's business private. You wanna set a price? I'm a good neighbor. You wanna buy something or not? Sille voisi sanoa, että I'm with UNATCO, start talking, tai sitten, että I'll take a while of Zyme, tai maybe later. Se saattaa käydä väkivaltaiseksi, jos sä sanot, että sä oot UNATCOsta. Niin, ja ei se ainakaan, en mä tiedä, ei se ainakaan niinku mua tottelee sillä, että jos te haluatte maksaa sitä huumeesta, jos teillä on rahaa, niin... Mikä sun mielipide on, mennäänkö väkivallalla vai... Mitä se hyödyttää siis? Mä voin maksaa. Rocks the name, guy. Anything? Ja siis mitä tarvot väkivallalla? Jos sitä sen tainnuttaisi ottaa se, mutta mä ostan täältä huumeita. Niin silleenkin voi tehdä, niin justiin se joo. No en mä tiedä. Mä ostin huumeita, ei antanut kuittia, okay. Vaikka mä pyysin. Eli tää joutuu nyt matkakorvauksiin pistämään sitten. Pistää flippeni matkakorvauksiin. No, näytä missä se tyyppi on, mikä tarvitsii. Hei, hei! Tää klonkun näköinen äijä tässä. You got any zyme? Take a vial. Oh, cool. Thanks, man. Now maybe you can calm down for a second and tell me how to get to the mole people hideout. Yeah, sure. They're in the tunnels. No. And? The keypad's under the sink in the woman's bathroom. Everybody knows that. The code? Got me. The mole people keep me out because they don't like zyme. Okei, olisikohan se sama koodi? Olisiko sama koodi? Eli missä on naisten vessa? Otin vahvistus sille sitten. I'm gonna kill Rock. Lenny, you have a problem? Lenny, I got a bomb. A bomb's a bad choice for close range combat. Might as well use it. Rock says I owe him.
He won't even give me one vial for it. What kind of bomb? I think they said it was called a lamb. Lamo tosi looking to trade. I need a vial of Syme. Niin tällä olisi saanut ilmeisesti Saimilla niitä tota sen pommi. Joo. Mut voidaanhan me tietenkin tehdä niinku old schoolina. Oh my god. Laita ovet kiinni, niin noin. Kukaan ei huomaa. Nyt mulla on lami. Sillä oli myös karkkipaketti. Jees, mä sain. Jees. Noin. Siellä on nyt Lyppeni on vessassa lapsen kanssa. Hei, pitäkää se ovi lukittuna. What? Joo, ei. Okei, me ei voida tää tänään niinku näyttää. Katsotaan. Joo. Hanks, sinä epäonnistuit. Oi ei. Oh. En mä tajunnut, että siellä oli lapsi siellä. Mä vaan Flippeni jähti ensin. Se on niin tota 1-1 tällä hetkellä. Mä onnistuin viimeksi estämään Flippenin, mutta nyt se onnistui. Se on 1-1. Okei. Okay. Ensi kerralla mä estän sun. Et pysty. Mä vielä tapaan ne lapset. Mä tapaan ne kaikki lapset, sä et voi mitään sen. Tuo on muuten totta, minkä takia niitä ei enää pistetty peleihin, koska pelaajat yrittää aina tappaa ne jostain syystä. Niin. Meni sinne. Okei, otetaanko joku silleen, että seuraa johtajaa, joku johtaa ja muut seuraa perässä, niin kuin ihan vieressä. Niin ei eksytä silleen. No mä käyn juttelen, täällä on tämmönen kylän näköinen äijä. Hey bro, what's with the get up? Charlie says you sell explosives. Yeah? Charlie should mind his own business. How much? Whoa. We ain't talking firecrackers, understand? What I got, it comes from a guy at UNATCO. Hardcore munitions and shit. Uh-huh. How much? I got a lamb. You know what that is? $750. Like a college. Please speak for secondhand goods. Either that or you work for it. You into fighting? I need someone to take care of the dealer downstairs. Joo. Kyllähän mun puolesta me voidaan se drug dealeri hoidella päiviltä. Joo, siis sehän on huumekauppias. Ah niin, että tää meidän järjestö ei tykkää siitä vai? Ne on jo muutenkin tappanut siviilejä, joten ei niitä haittaa varmaan. Okei. Okay. I'll take out the drug dealer. Dealer's name's Rock. He hangs out on the east side in the corner. Tuttu mies. Ei muuta kuin sitten vaan. Miten Flippen haluaa hoitaa tän? Hei, mä löysin kaasukranaatin. Haluuko Flippeni johtaa peliä? Joo. Hei, Henksi, mä tiputtelen sulle kaasukranaatin, niin... Joo, Flippeni saa päättää, mitä tehdään ja mitä päätöksiä. Ja... Kuka taas? Mitä me kestään sen päähän menoksi? Me voitais passiivisesti tappaa se tupakoimalla. Mä olisin Sword of Shotgunin tuolta game-memberiltä. Oi. Katos! You want Zyme? Talk to the guy in the corner. Ja, his name is Rock. Tai eikö se nainen? Fooker. You deaf? I said I don't handle the money. Miten sä haluat hoitaa ton tyypin? Jaa, mikä olisi hauskinta. No, sulla on se liekin heiti. Niin. Mitenköhän se tehoo siihen? Se on aika beefiltä äijältä. Mä voin olla täällä sniperin kanssa valmiina. Joo. Täällä kauempana. Siis, ja... Mä haluan säästää tätä liekin heittimeen ihan lapsia varten, että... No, mulla on se piikillä, että... Sä voit mennä esittämään silleen, että sä oot kova jätkä ja sit sanoo silleen, että mistä sä olitkaan UNC:stä vai mikä. Mitä mä sanon sille? Eikö sillä pystynyt sanoa jotain, että... Sanot jotain. Puhuu silleen ja sit sillä oli joku vaihtoehto. Come on bro, no cops down here. Täällä on, että... What do you know about a gang called the Rooks? What do you know about a gang called the Rooks? Gang? Who calls them a gang? Just what I heard. Bunch of pussycats. I come within 50 yards.
They scatter. Seems that other people aren't so lucky. Always talking big, trying to be players. The junkies found a box of lambs the other day. Now El Rey puts on the show of being an arms dealer. The junkies? Oh, sure. Only a matter of time until someone's stash disappears and people start blowing up. Mitä? Joku uusi noutti tuli. Niin ruukeilla on lameja. Se päivittyy tohon noin. Mut siis nyt toi pitäis tappaa, jos sä haluat sitä. Tota, mä puhun sille, niin ampukaa sitä päähän, kun mä puhun sille. You need something to mellow you out. Okei, valmis. No, sniperilla. Mä sitä I'm with you, Natko, start talking. With you, Natko, start talking. I ain't going back to jail. Saa ampua, jos luo. Let's try some word association. Okei. Okay. First word. Flippen sanoo vaan niinku. Bitch, I ain't going back to jail. Sano. Jos se muuttuu punaiseksi, niin tota noin niin. Jep. Aivan loistava. Jes, sieltä löytyy Zaimia. Eli jos te haluatte huumeita käyttää, niin nyt on tota mahdollisuus. Ja puukko. Kyllä mä voin tota huumeet ottaa ihan siltä varalta, että sitten tulee kunnon fight, niin mä pistän huumeita. Käytätkö se tupakkaakin? Tossa on huumeita. Mulla on kyllä röökiä. Okei, toi näyttäis kyllä siltä. Toi näyttäis aika kovasti. Tästä eteenpäin. Joo, jos poistutte sieltä, niin mä heitän sinne pommi. Ai sullekin tuli toi lami nyt. Mulla on näitä viime episodista useampi. Okei. Heitän pommin, heitän. No se ovi ei hirveesti pysäyttänyt, joo. Ei se oikein auttanut. Nyt oliko noin SWAT enter? Joo. You ready? Joo. Yeah, let's go. Go, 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 go. Ouch. Kuuma. Tänne täytyy kiivetä. Tervettiin kaasuun samoin. Mehän ollaan kaasuryhmä. Ouch. Et pääseekö tää? Pääsee. Tästä yli muun muassa. Se voi tota tiirikoida. Tässä. Minkä voi vaan? Niin ton hatchin tuolla. Tän. Mä jumissa täällä. Nyt se hirveen pahti. No mä tiirikoin sen sitten, olkoon. Alright. Onks sulla skillejä? Mulla on skillejä. War Spent, 10%, yksi pick. Eikö se tarkoita sitä, että pystyn tiirikoimaan? Joo. Yes. Tää voi alia käännellä. Oi. Te ootte janoisten sankareita nyt. Tästä tulee... Ai niin joo, tää piti tehdä. Joo, kyllä. Tästä tulee niin se yksi Mass Effectin tehtävä mieleen, missä piti kans vesi käydä pistämässä päällä. Sitten kukas näistä oli se janoinen? Se oli varmaan tää ja täällä. The only thing about staying up here is the rooks. One time I was drunk and fell asleep and they put me on the train tracks. Good thing the five is shut up. Aika nice. Toi näyttää aika vaarallista.
The only thing about staying up here is the road. Mä en pysty puhumaan tällä. One time I was drunk and fell asleep and they put me on the train tracks. Onks joku muu sitten? Tää täällä on muu, joo. Onks toi rata täällä? The water line should be open now. Good. Glad to see you UNETCO boys do something for the community. Now can you tell me about the NSF? The NSF? Yeah, they took over our tunnels. How do I get there? Go to the women's restroom on the other side of the station. Look for a keypad under the sink. Combinations 5482. Great, I'm glad I can help you out. Nyt me saatiin tällaisen koolin siis. 5482. Joo. Hetkinen, missä päin se oli? Taka oikealla. Tai niin. Joo. Mä joudun vaan pistämään kaikki aseet uudestaan. No! Miks mulla on... What? Mun tää näkökenttä zoomattuna ihan äärimmillään. Mhm. What is happening? Yeah. Oreet ensimmäisenä siinä on... Se on vihollinen heti. Joo. Tän takia... Odota siinä, mä spamnaan sulle aseita. Eli... No mua ammutoi. Miks sä lähit? En mä liikkunu edes yli metri. Ja siihen se nukahti. Niin se piti tehdä tolla, että se piti tuolla tällä chargerilla vetää sitten lyödä tajuttomaksi, niinkö? Joo, se on ihan hyvä yhdistelmä. Ei ollut mitään ihmeellistä. Yksi sooda tölkki löytyi, haluatko? Ei tarvi. Tossa joku räjähde. Selessä joku räjähde. Toi on itse asiassa, mikä tuossa edessä on, niin se on hälytysnappi. Aa, okei. Okay. Tämä näin, ne, tätä painamalla, niin ne tulee paikalle. Kuka johtaa? Ui, tuo varaka valot pois. Pari tyyppiä edessä. Voisi katsoa itse asiassa täällä, oli jotain siviilejä, voisi katsoa mitä nää puhuu täällä. Niin joo, totta, niitä voi saada vinkkejä taas. Lapsi! Missä? Henri! Pyydän nätisti, poistuttiin. Mä oon kyllä Henrin puolella tässä näin, että mulla on täällä ontelapanos ladattuna haulikkoon, että... Okei, selvä. Mä... I read you loud and clear. Pistän DG-heittimen pois. Noin. Mä oon ihan fine. Mutta tää ei pääty tähän. Jonain päivänä tuo lapsi palaa liekkiin. I know a secret. Yeah. It's about the NSF commander. You know how he gets in the secret room? Niin, huomatkaa, ne lapset tietää paljon kaikkea hyödyllistä. Behind those cardboard boxes. It's true. I saw it. What boxes? The south end, where the room is. Where else? Ja tätäkään ei ole taas saatu tietää, jos Flippeni olisi polttanut ton lapsen napalmilla. Secret room, yeah. No, okei. Okay. Hän on ansainnut elää tuolla pienellä tiedolla. You with the police? They just moved a bunch of barrels through here. You still have time to eli catch them. Eli eteläpaikassa oli pahvilaatikoiden takana jotain jännää. Mitä kävi? Mä tiesin, että Eri tulee sieltä. löyty. Mä löysin se. Oh, että. Se oli täällä paikassa, missä oli soda vieressä. Tänne vaan. Mitä sä löysit? Mä löysin tiilen. Okei. Okay.
Mä muistin, onneksi mä oon aikaisemmin pelannut täällä näin kopissa. Tossa on tiili ihan niinkun... Tossa noin ihan alalaidassa. Aa, tossa. Ja painat sitä. No niin, heureka. Aa, katos. Siellä onkin sellainen. Ei kun tää on vihreä. Oi. I surrender. Katos. Tell me what you know about the Ambrosia shipment. Se antaa tuu heti kun relax. Key to the men's restroom is on the table. Restroom. I don't know restroom. I'm looking for an airfield. First you gotta go through the restroom to some tunnels. The airfield's about a mile to the east. This better not be a joke. Hey, I'm just an accountant. I know the body armor looks threatening, but I'm part-time, like a reservist. I don't want any trouble. Osa-aikainen terroristi. The key's on the corner of the table. Mä löysin nanokiin. Se on se avain jo. I never wanted to see action. Crowbari täällä. Mulla on aika... Saatiin neljä tuulia. Mulla. Vain yksi. Mulla on kato taito niin kova, niin yhdellä menee. No niin. Noin. Laite on... Eikö se tällä vaan snipe kädessä? Joo. Laite on nyt ohitettu. En tiedä mitä se tekee. Saattaa kontrolloida kaupungin jätevettä. Tässä on muuten lockpicki tähän näin. Tässä muuten mun... Pitää katsoa, että mikä mun skooppi oli. Valve löytyy. Lockascope. Mä avasin jonkun valve. Tää on näitä juttuja taas, että niinku peleissä täytyy aina kaikki napit painaa, mitä löytyy. Kyllä. Ehdottomasti. Ehdottomasti kyllä. Mm-hmm. Sniputiimi. Oikealle vai vasemmalla? Flippen's call. Kumpi? Mä menen aina peleissä vasemmalla jostain syystä. Mä ottanut semmosen säännön itselleni. Ok. Jaha, tässä on... Oliko näitä laaseja? Joo, siinä on jotain. Ne on turretteja tuolla. Nää on deaktivoitu nää laaserit. Ah. Ja mä poistin täältä sähköjärjestelmät niin. Ahaa, okei. Okay. Edessä on yksi vihollinen. Se on punaisella. Sen sai en tykkää snipata niin. Joo, sen saisi aika helppo. Meni kulman taakse. Mä odottelen tässä sen aikaa, että se tulee. Tähän täällä. Kamera ja tykkitorneja oikealla. Tosta periaatteessa pääsis juoksemalla. Mut siinä on käytävässä heti tykkitorni katossa ja myöskin hälytysnappi. Nyt se tuli näkyviin ja joo. Ammunko? Ammu vaan. Nois. No. Juostaako tosta tykkitornien ohi? Eiks ne mitään muuta keinoa? EMP-granaatin vois pistää tietysti. Onks sulla se vielä? Sehän löytyy. On mulla EMP. Joo, mutta se voisi... Haluatko heittää sen? No kun se voisi säästää robottivastustajia vastaan ja muihin tämmösiin oikeesti tärkeisiin kohteisiin. Et niinku... Tosta pääsee aika... No juokse sä vaan, niin katsotaan miten sulla käy. Okei. Joo.
on tykkitorneja ympäriinsä. Okei, eli ne ei niinku aktivoidu ilmeisesti. Ei. Ja myöskin niinku sitten toi... Eiku nyt! Mitä? Kuka? Vähän niinku joka paikassa. Niinhän mä varoitin. Ootte sitten hengissä vielä. Mä kuolin, mä Rami kuoli. Oh shit. Joo, mä taisin jäädä tähän eteen. Mä en tiedä, että siinä oikealla oli tykkitorni. Tuossa ylhäälläkin oli itse asiassa. Mihin tässä olisi niinku pitänyt mennä sitten? Hiippailupelini. Miten nää havaitsee ne tykkitornit? Se on se kamera. Kamera. On tuolla. Missä kamera? Se on tossa, tosta mistä me juostiin tossa niinku missä tota vettä. Tossa tilassa. Tästä tuossa kulman takana vasemmalla siis. Mehän mentiin se ohitte. Joo, se piipitti kun mä juoksin sen ohitte, niin se varmaan laukasi ne kamerat. Niin joo, kun se, niin joo, se pitää odottaa, että se menee sellainen niinku no, pois ja sitten juosta. Mä voin lamilla tuhota paikkoja. Että niin, jos te haluatte, että mä räjäytän jonkun paikan auki, niin no tän saa kahdella lockpickillä. Tai itse asiassa mä voisin parantaa mun taitoja, niin mä saan vielä vähemmän. Tai okei, okay, no kaksi. Mulla on... Eiku niin mulla... Eiku mulla... Joo, mulla ei yhtään lockpickia. Vittu. Mulla on yksi. Mä tiirikoin tän auki. Noin, mulla on yksi jäljellä. Okei, tossa on lasereita ja onneksi mulla on niitä multituuleja. Tän takia nää on tosi arvokkaita nää multituulit. Mä ohitan ton. Varmaan tosta saisi jo. Mä yhdellä multituulilla pystyn tän ohittaa, kun mulla on advanced se taito. Noin. Nice, nice. Siinä oli myöskin nice. TNT-paketti. Varotaan siinä oikealla TNT:t. I'm TNT. Saaks tän tätä jotenkin siltaa eteenpäin tai? Tuossa on nappi ainakin. Hei, täällä on tota... Saa. Täällä on tämmönen... Onks tää tota käytettävissä? Täällä on... No totta kai, tää on Deus Ex peli. Totta kai tässä mennään ilmanvaihtokanavissa. Niin. Jep. Onks toi myrkyllistä toi vesi? En mä tiedä miltä se näyttää. Tommosta vihreät. Jos me tönätään sut sinne ja katsotaan. Tiedeen nimissä. No, miten menee? Ihan hyvin, ei täällä mitään. Toi saatto olla kyllä hyppelytehtävä, että tää on sellainen, että mistä annakko flyppenin tilaa vaikka. Aha, täällä on joku pohja. Täältä pääsee niinku tän... Tän koko tilan alitten niinku sukeltaan. Oi oi. Okei, ylitte. Okei, mä pääsin nyt johonkin. Ylitte vai alitte? Eli kun siitä sukeltaa sinne, niin heti siinä ihan alhaalla on semmonen niinku aukko, mistä pääsee vielä alemmas. Sit sieltä niin pääsee sukeltaan. Niin se menee sitten. Aha, katoppas! Tami tippu joutui veden varaan. Se oli semmonen blue balli. Joo, tuu perässä. Joo, tästä pääsee sukeltaan. Olis mä laitoin mun swimmingin vähän taitoja. Joo. Se on muuten turhin taito tässä koko pelissä. Joo, mulla ei riittänyt minkään muuhun, niin mä pistin siihen. Mulla alkaa O2 loppua. Taas kuoli joku kissa vai? Ne voi olla rottiakin. Ah, se on rottia. Tarkistakaa, ettei teidän toi torso mene niinku liian matalalle se heltti. Niin... Mennään tässä oluet. Pää ottanut vähän ehkä. 40/100, mutta muuten on ihan jees. Pitäisikö mun hiilata, kun on 40/100? Kannattaa. Vielä kuului jotain robottiääniä täältä. Se on tässä pelissä ne robotit ympäristö ikävin asia. Mistä lähdetään? Joo.
Ei ketään. Clear. Mä menen ylös. Mä pääsen ylös. Tuollaisen onnistu. Viemärikannen kanssa. Edessä on... joku. Robotti tossa. Katoppas. Mut se ei pääse varmaan tänne. Ehkä. Joo, se on partioimassa toisella puolella. Ne on muuten tosi ikäviä. Lamin voi tosin pistää seinään niinku miinaksi. Et kun se menee ohi, niin boks. Sillä voi myös estää, jos epäilee, että saattaa terroristien vahvistuksia tulla, niin voi pistää seinään. Mulla on lameja vielä 3 kapaa, että niitä on... Mitä? Oh shit. Se oli EMP-miina. Just niin, missä se oli? EMP-granaatteja voi käyttää niinku lameja ja pistää sen. Se oli varmaan tuossa nurkassa ja... Se oli joo, tossa näkyy tommonen. Mulla toi energia pitää pistää. Joo. Mulla on kans energia tai aika vähissä. Käytän biosellin. Aa joo, ei parantunut yhtään, kun se EMP-pulssi niin kun knokkas meidät kaikki. Aa niin sen takia, joo. Joo. Mä niin paljon tätä oot käyttänyt tätä flashlightia. Joku ei halua, että me päästään. Tää näyttää aika tutulta. Ootteko samaa mieltä? Jaha. Joo. Eli toiseen suuntaan. Olisiko nyt se EMP-granaatti? Niin meidän pitää varmaan mennä sinne, missä se robotti. Joo. Se peli antoi meille EMP-granaatin ihan syystä, niin... Joo. Mehän voidaan yrittää niinku hiippailla ohikin. No joo, ehkä se voisi olla koittaa säästää. Tai sitten mä voin lamin pistää tuohon seinään, missä se partioi. Niin kun sulla on niin paljon niitä, niin pistä laminkin. Nyt se tulee takaisin. Onks mä kertonut siitä lamien hyötykäytöstä, mitä jotkut pelaajat keksi? Et oo. Eli niinku pelaajat keksi, että näitä voi pistää seinään, niillä on pieni hitbox, jonka päälle voi hypätä. Eli näitä voi käyttää improvisoituna tikkaina. Ai niitä on 2! Olisiko se EMP-granaatti sittenkin? Mä pistän tän tähän seinään. Okei, aktivoitu. Nyt vaan odotetaan, että se toinen tulee tohon noin. Se on kyllä vähän kaukana siitä. Scanning area. Ei, se on just liian kaukana. Mitäs siihen ampuu siihen EMP-granaattiin räjähtääks? Kokeile. Ammuiks se siihen? Joo. Noniin, eli räjähti, mut se potti näyttää edelleen liikkuva, joo. Joo, kyllä se EMP-granaatti voisi olla jees. Jos saat noin 2 siihen samaan. Käsin toisen liikerataan. Sama, mut se on niinkun, ne on eri aikaan noissa noin niin tän huoneen päässä. Scanning. Nyt se kääntyy ympärin toi kaveri. Et se niitten, se on aika hankala. Mut mulla on vielä 2 lamia, eli... Tuo oli turha käyttö, mutta... Noniin. Vittu, se meni noin... No sä sait sen toisen todennäköisesti. Se meni noin lähelle. Se meni vähän pidemmän. Se ei muuten vaikuttanut. Mä viskaan lamin tohon keskelle. Ei, veteraanilla. Ei mennyt kovinkaan hyvin. Ne otti ehkä vahinkoa, mutta ei. Ai. Mä tuun täältä kaukaa. Vähän kans. Tuun täältä kaukaa sitten. Mites mä pistän lamin tonne? Mä taisin...
Mä taisin tuhota sen. Sniperilla. Joo, onhan se. Yksi vielä. Se on mun... Mitä? Ei kun tässä on tässä... Se on ilmassa. Onks se... Aha, se on lagannut jotenkin. Joo, se on tässä niinku ilmassa. Okei. Okay. Mitä? Tota, mä pistän lamin tähän johonkin, niin... Pystyn mä laittamaan siihen kiinni se. Kuluu räjähdyksiä kaukaa. Yksi on ainakin nyt tapettu. Joo, toi... Ramilla pitäis olla lameja tossa. Joo, ottakaa mun rummilta. Okei. Aha. Mä oon... Mis mun lami hävis? Takasin teidän keskuudessa. Saaks mä mun kamat takasin? Tossa. Niin ammuksia ei pysty droppaamaan. Se tois jees. Miten tiputtaa yhden kerrallaan? Onko se... Tiputtaako tää yhden kerrallaan vai? Tossa oli ammukset. Joo, tosta. Kiitos. Noin. Sitten... Katsin, mä vissiin pudotin omaa niin... Sulla oli kans EMP. Ei ollu EMP. Kyllä mä ainakin sun ruumilta sain sen. Noin. Joo. Mitäs muuta sä tarvit? Mun aseet katos. Mä otan, missä niitä 762 oli? Se on kun Matin niin tota, nyt, nehän ne aseethän ei monistu. Okei, okay. Ei näköjään. No, joo, jos sä otat aseen, joka sulla on, niin se vaan niinku, se vaan kumoo sen, et se ottaa ehkä ne luolit sit vaan, mutta... Jees, eli tosiaan mulla on vaan pistolin. Ja yks, lami. Ei ku, ei oo lamia. Pystyis mä antaa sen ammoa jotenkin? Ei haittaa. Noi lockpickin, yhden lockpickin voisin ottaa, ja oliko tota noin lamia? Vai viskäsiks ne kaikki menemään? Mulla ei jostain syystä oo tota... Ei mulla lami poistuu inventorista jotenkin, ja sit se, mulla ei oo tota niitä lockpickkejä. Ainakaan mä en näe niitä täällä missään. Okei. Okay. Merkittejä mulla tuppikaa, eli katsotaanpas. Tosta ainakin noin. Okei, okay, kiva. Joo, muuten mulla ei varmaan oo. Veitsi, sitä mulla ei ollu. Tarkalleen muista, että ois ollu. Mä en tarvi crowbarikaan. Mulla on crowbar. Ootsä crowbar? Mulla on jo. Okei. Okay. Okei, okay, no mä menetin vaan aseeni. Voit sä ottaa se taikoo itelles? Joo, mutta kun... Jos kuolee ja menettää aseet, niin se on niinku aika normaalia. Ihan miten vaan. Se on ihan normaalia, jees. Täytyy vaan etsiä ne räjähteet sitten muualta. Mites me tää viimeinen hoidetaan? Eiks teistä nipuilla pysty sen tuhoamaan? Mä en oo ihan varma siis, kun se... Mä en tiedä vaikka... Mulla on PS20. Tää on tämmönen... tupakan sytyttimen kokoinen plasmaase, joka on kertakäyttöinen. No niin, se tekee jotain damagea. Se tekee jotain damagea, mutta niin mä odotan, että se tulee takaisin tähän päälle. Mä oon valmis ampumaan sniperilla sitä sitten, kun se... Henksi varmaan kanssa sihti siihen, niin... Joo. Eli... Okei, nyt se tulee. Eli tossa kohtaa, missä se nyt on, jos aletaan ampumaan, niin... Ammun. Osu! No niin. Räjähti. Se oli ihan hyvä se PS20. Joo, ei tarvinnut kuin viimeistetä vaan sitten. Se vähän niittas mua. Kyllä tää veteraanilla nää on vähän vaarallisia. Jep. Ei oikein valo, niin ei näe, mutta mä menen tänne.
Ai se onkaan. Ei se ole sen pidempi. Sellainen pieni kolo vaan. Niin tässä olisi voinut tänne sniikata. Joo. Niin joo. Make sense, aivan. Löysin loppikin. No mä tulin vähän sellainen kombatteilta vastaan, niin totuteltua. Oh. If you don't need to access my account, login is etod ja password is Saint Mary yhteen. Etod ja password on Saint Mary. Yes. Miten noi sanoi noi tota se valon lataukset takaisin? Siis bioelectric. Kun se veti ne kaikki se EMP, niin sitä ei pysty käyttämään. Siis bioelectric cellejä ja sitten saattaa ehkä jotkut ruuat syöminen palauttaa kans sitä, mutta... Mulla se... Kas tosta. Eli jää tosta se piti. Joo. Siinäkään heltistä ei tee sitä. Joo, ei. Tai aukista siis. Joo, eipä se paljon palauttanut. You're entering a helibase terminal below a private section of LaGuardia. Veer to the east. You should be able to take the elevator to ground level. If you hit trouble, double back across the platform. There's a sewer drain to the northwest which leads to a pond next to the airfield. We think we might know who's moving the shipment. More in a minute. Mulla on... Okei, siinä on terroristi. Otetaanko elävänä? Otetaan vaan. Joo.